Etsivä nuorisotyö on vapaaehtoinen ja luottamuksellinen palvelu. Meidän tavoitteena on kohdata Oulussa asuvat 15-29-vuotiaat nuoret, jotka ovat koulutuksen ja työelämän ulkopuolella. Palvelu on erityisesti ilman peruskoulun jälkeistä jatko-opiskelupaikkaa oleville nuorille ja opintonsa keskeyttäneille nuorille aikuisille. Teemme aktiivista yhteistyötä myös Puolustusvoimien ja Siviilipalveluskeskuksen kanssa. Meiltä voit saada apua, jos opinnot ovat vaarassa keskeytyä. Etsivä nuorisotyö on osa Byströmin nuorten palveluita. Etsivässä nuorisotyössä kartoitetaan nuoren elämäntilanne ja tehdään yhdessä suunnitelmia tulevaisuutta kohti. Nuoret saavat ohjausta omien toiveidensa mukaan. Yhteistyö voi kestää muutamista viikoista vuosiin. Meillä tehdään näkyviksi erilaiset polut kohti koulutusta ja työelämää. Tarvittaessa voimme tehdä myös yhteistyötä vanhempien tai muiden verkostojen kanssa. Me etsivät käydään nuorten kanssa tutustumassa eri palveluihin ja hoitamassa asioita yhdessä. Meille on tärkeää varmistaa, että nuori saa hänelle kuuluvat palvelut. Etsivät nuorisotyöntekijät auttavat etsimään oikeanlaisia palveluita. Meitä voit tavata kahden kesken tai tulla mukaan säännöllisesti kokoontuviin ryhmiin. Kaikille löytyy aina mahdollisuuksia, eikä kenenkään tarvitse jäädä yksin. Oulun Diakonissalaitoksen etsivä nuorisotyö toimii kumppanuussopimuksella yhteistyössä Oulun kaupungin etsivän nuorisotyön kanssa. Etsivä nuorisotyö tekee yhteistyötä eri toimijoiden kanssa Oulussa. Yhteistyötä tehdään esimerkiksi oppilaitosten kanssa, joissa voimme käydä tutustumassa nuoren kanssa eri koulutusaloihin ja mahdollisuuksiin. Suomen puolustusvoimien kanssa tehdään yhteistyötä esimerkiksi kutsunnoissa. Oulun kaupungin etsivä nuorisotyö kattaa koko kaupungin alueen. Meidän toimistot löydät Byströmin nuorten palveluista ja Kiimingin hyvinvointikeskuksesta. Ota rohkeasti yhteyttä meihin tai tule käymään.